Tänään olikin hyvä päivä dyykata täältä Lidlistä, kun täällä on kokonaisia laatikoittain näitä mandariineja. Täällä tosiaan kuka mulle soittaa? Mä en täällä ehti vastata siihen. Ai, kun se puhelin on täällä niin hankalassa paikassa. Mä yritän ensin avaa takin, sit se on mulla täällä paidan alla. Sitten kun mä saan paidan taskun auki, niin se on täällä mulla pikku pussissa. Se ehdinkö mä vastaamaan tähän. Odotan, mä otan kypärän pois. Joo, tällä tavalla se vastaaminen onnistuu, mutta kiitos vaan Lidlin näistä appelsiinimandariineista.